Ensimmäistä kertaa todella pitkään aikaan nähdään suomalaisella moottoriradalla näin paljon autoja yhtä aikaa liikkeellä. Hallitseva Suomen mestari Arto Salmenautio lähtee kuvaruudun vasemmasta reunasta hyvin ja ottaa kärkipaikan, mutta kantaan liimautuu Toni R. Ruokonen, Markus Palttala tällä hetkellä kolmantena, mutta katsokaa, ulkokautta lähtee kiertämään golfillaan Pasi Lähteenmäki ja hakee nyt jo kärkipaikkaa. Lähteenmäki liimautuu sinne Salmenaution kantaan ja saman tien siitä rinnalle. Hetken kuluttua noustaan tuohon vaikeaan varikkomäkeen ja Lähteenmäki yrittää sieltä kiertää ulkokautta. Se ei kuitenkaan vielä onnistu. Todella hienon näköinen letka tulee, kaikki 35 autoa, mutta jo tässä vaiheessa on selvää, että letka tulee kilpailun aikana venymään todella pitkäksi. Tasoerot uusien ja vanhojen konkareiden välillä ovat kuitenkin sen verran suuret. Tässä näemme, miltä näyttää sitten kuljettajan näkökulmasta tuo lähtötilanne uudestaan. Ja sieltä lähtee Pasi Lähteenmäki kiertämään ulkokautta rohkeasti. Ja nythän tässä ensimmäisessä startissa nimenomaan nousi ratkaisevaan rooliin se, kuka oli ottanut sadekelirenkaat ja kuka sitten taas kuivankelirenkaat. Aki Ajo myöskin todella hyvässä vauhdissa. 10-kertainen moottoripyöräilyn Suomen mestari mustalla VV Golfilla lähtee hienosti Pasi Lähteenmäen imuun. Aki Ajo oli jo vähällä jättää tämän kauden väliin, mutta päätti viime hetkellä kuitenkin tulla sarjaan mukaan. Ja erittäin hienosti alkaa Aki Ajon kausi. Mutta hyvin on kärkitaistoissa mukana myöskin Olli Haapalainen, viime kauden hopeamitalistina. Kun tullaan suolenkille ja legendaarisen Tarun mutkaan, on Pasi Lähteenmäki pystynyt vetämään yllättävän suuren kaulan muuhun joukkoon. Lähteenmäelle on käynnissä nyt 3. kausi Sport 2000 luokassa. Tätä aiemmin mies on voittanut Saab-merkkiluokan puolella mestaruuden, joten ajotaidoissa löytyy, mutta Lähteenmäki on ehdottomasti ajamassa koko Sport 2000 luokan uransa parasta kilpailua. Koskaan aiemmin ei Lähteenmäki ole pystynyt kilpailua johtamaan. Ja katsokaa mikä marginaali, kun suolenkin viimeisiä kaarteita käännetään ennen stadionaluetta. Aki Ajo on noussut kakkoseksi. Ja sitten hallitseva Suomen mestari Arto Salmenautio jo 10 metrejä perässä. Loppuletkaa vetää sitten Toni R. Ruokonen, Mikael Westman Palttala ja Olli Haapalainen. Ensimmäinen kierros täyttyy. Pasi Lähteenmäen johtomarginaali on lähes koko tuon pääsuoran mittainen. Ja se on yhdellä ainoalla ratakierroksella melkoinen suoritus. Aki Ajo erittäin selkeänä kakkosena, sitten Salmenautio, Ruokonen ja Palttala. Ja nyt on täysin selvää, minkälaisella rengastaktiikalla kukakin on lähtenyt liikkeelle. Lähteenmäellä ja Ajolla on ehdottomasti sadekelirenkaat, kun taas tämä joukko, joka takana tulee, luottaa vielä kuivankelin pyöriin. Ja tällä hetkellä rata on vielä erittäin märkä, mutta taivaalta ei tule enää yhtään lisää vettä, joten rata on kuivumaan päin. Kysymys kuuluukin, riittääkö matka, riittääkö aika Lähteenmäelle ja Aki Ajolle? Kaiken kaikkiaan Suomen mestaruus startissa ajetaan 17 kierrosta. Tino Aaltonen ei onnistu tämän kauden avausstartissaan ja saman tien lähtee Aaltosen edestä Kari Grönthal, joka myöskin oli tehnyt rengasvalinnan kuivankelin renkaiden osalta. Salmenautio, Ruokonen ja Mikael Westman, joka on myöskin todella hyvässä vauhdissa. Westman on myöskin valinnut sadekelin renkaat ja näin ollen hän pystyy siinä hiilostamaan tuota joukkoa. Takana tullaan kuitenkin tasaisena ryppäänä. Edelleen Salmenautio, Ruokonen, sitten Mikael Westman. Siis mies, joka ilmoittautui viime hetkellä mukaan tähän sarjaan. Ja nyt lähtee Westman tekemään ratkaisua ja ohittaa Arto Salmenaution. Näin on Mikael Westman kolmantena, Salmenautio 4, Ruokonen 5. Markus Palttala alkaa jo jäädä joukosta, mutta Ruokonen ei anna periksi. Nousee siihen Arto Salmenaution rinnalle. Kylki kyljessä kiinni, mennään varikkomäkeä ylös. Ja se riittää Ruokoselle. Ruokonen nousee ohi. Ja samaan hätäkkään menee sitten Markus Palttala myöskin tästä joukosta ohitse. Taka-alalla Arto Salmenautio ja Olli Haapalainen käyvät tiukkaa vääntöä. Nyt kuitenkin Haapalainen vetää pidemmän korren. Salmenautiolla on myöskin liukkaat oltavat ja kuin yhtenä ryppäänä tullaan. Siellä on Toni Tapio Vuorinen, mies joka on ajanut Fiat-merkkiluokassa ja osoittanut siellä vauhtinsa. Nyt kuitenkin ensimmäinen kausi Sport 2000 luokassa sinisellä golfilla, mutta vieläkin paremmassa vauhdissa on kartingista ajotaitonsa ammentanut nuori Sami Haaparanta. Takana on viime kausi Sport 2000 luokassa alitehoisella autolla. Eikä tässäkään Citroen Xarassa vielä kaikki tehot ole kotona, mutta sadekeli selkeästi suosii nyt Sami Haaparannan kalustoa. Ja pitkässä luisussa nousee Toni Tapio Vuorinen tuonne mäkeen. Uhkaava tilanne, joka nähdään tässä Jorma Hannulan takaikkunan läpi uudestaan. Ja kyllä siellä on ohjelmaa nyt ja saman tien liukuu sinne nurmikoille Hannu Luostarinen. Todella tiukat väännöt heti kilpailun alkukierroksilla ja sitten ratkotaan jälleen sijoituksia. Ari Himanen hakee nyt ohituspaikkaa Matti Alamäestä. Matti Alamäki on totuuden nimessä ollut tässä kauden avauksessa hiukan vaisu. Aika-ajot eivät menneet ollenkaan sillä tavalla kuin
viisinkertaiselta rallycrossin Euroopan mestarilta on totuttu näkemään. Eikä pääse Matti nytkään mukaan taisteluun, mutta Sami Haaparanta kullanvärisellä City 2 saralla erittäin positiivisena yllätysnimenä. Ja liukasta on Olli Haapalaisellakin. Markus Palttala käyttää saman tien tilanteen hyödyksi ja nousee ohi Haapalaisen. Ja sitten tapahtuu Tapio Virtaselle. Matti Alamäen tallikumppani Tapio Virtanen liukuu perä edellä renkaisiin. Ja näin on Virtasen osalta kisa ohitse, mutta samoin on ongelmissa Alamäki. Hän pyörähtää suolenkillä. Ja sitten tehdään ratkaisuja pääsuoralla. Jokke Hannula, Esas Roderus ja Ismo Hirvelä ovat siinä taistelutuoksinassa ja samoin Arne Mustonen. Ja sitten napsahtaa siihen Hannulan kylkeen ja näin Jokke menettää kallisarvoisia sekunteja. Sitten tekee järjestäjät ratkaisun, jota ei Sport 2000-luokan historiassa Suomessa ole 30 starttiin nähty, nimittäin Pace Car, turva-auto tulee radalle. Teijo Lahti sai huonon startin ja meni varikkolle turva-auton takana vaihtamaan itselleen sadekelirenkaat. Kun turva-auto lähtee edestä pois, pystyy Lähteenmäki ottamaan takaisin tuo kärkipaikkansa, mutta nyt erot ovat jälleen huomattavasti pienemmät. Lähteenmäki, Ajo ja Mikael Westman, siinä kolmen kärki. Sitten Ruokonen, Haaparanta, Haapalainen keltaisella golfilla ja sitten Markus Palttala. Muulla joukolla ei nyt ole tähän asiaan ja taka-alalla Arto Salmenautiota tiputetaan koko ajan. Siellä nimittäin nousee hienosti eestiläinen kuljettaja Aivi Sohtla, joka on yllättävän hyvään vauhtiin päässyt heti ensimmäisessä kilpailussaan. Ja nyt nähdään, että rata alkaa kuivua. Mikael Westman nousee ohi Aki Ajon ja nousee kakkoseksi. Sadekelin renkailla matkaa lähteneet kuljettajat joutuvat hakemaan nyt radalta jo sellaista paikkaa, jossa olisi vettä pinnassa. Nimittäin sitten kun rata kuivuu, Sadekelin rengas kuluu ja sulaa tuolta alta pois yllättävän nopeasti. Ja Sami Haaparannalla edelleen loistavat taistelut käynnissä. Haaparanta lähtee hakemaan ohitusta itsestään viisinkertaisesta Suomen mestarista Toni R. Ruokosesta ja sekin onnistuu. Mutta Ruokonen kuittaa takaisin. Haaparanta ei kuitenkaan anna periksi ja painaa jälleen sinne rinnalle. Mieletöntä taistelua. Sitten putoaa Ruokonen jo Haapalaisen taakse. Mutta Pasi Lähteenmäki jatkaa edelleen kilpailun ykköspaikalla, kun Teresa Huupponen joutuu keskeyttämään. Tässä vaiheessa on selvää, että kisan loppuosasta tulee todellinen jännitysnäytelmä. Aki Ajon renkaat alkavat jo loppua. Haaparanta käyttää tilanteen hyödyksi ja parantaa asemiaan Pykälällä. Samoin tekee Olli Haapalainen, joka nousee ohi Aki Ajon. Mikael Westman kuitenkin edelleen hyvässä vauhdissa ja tällä hetkellä kilpailun kakkospaikalla, kun Haapalainen nousee jo kolmanneksi ja Haaparanta on neljäntenä City 2 saralla. Citroenilla ei myöskään ole tämän luokan historiassa kertaakaan aiemmin ajettu näin korkeita ja korkealla paikalla. Mutta sitten alkaa Haaparanta putoamaan, rata alkaa kuivua. Nyt nousee Toni R. Ruokonen ohi Haaparannan ja saman tilanteen käyttää hyödyksi Palttala. Markus Palttalakin parantaa asemiaan. Kilpailu on kuitenkin taittunut jo loppusuoralle. Lähteenmäki vetää kuitenkin edelleen kärjessä. Mielenkiintoista on nähdä, riittääkö kierrokset. Pasi Lähteenmäen kaula on suhteellisen selvä, mutta Olli Haapalainen tulee kuin hurmiossa takana. Ja sitten lähtee Ruokonen tekemään ratkaisua. Mikael Westman pudotetaan nyt jo tällä hetkellä 5. paikalle, kun sieltä sekä Palttala että Ruokonen menevät molemmat ohitse. Ja Sami Haaparanta ei anna periksi. Nousee sinne Mikael Westmanin kylkeen kiinni ja Westman valuu hiukan ulos ja taistelu jatkuu. Ja nyt on Haapalainen noussut kilpailun kärkeen. Ruokonen nousee kakkoseksi ja Pasi Lähteenmäki on kolmantena. Tällä tavalla tilanteet nopeasti muuttuvat silloin, kun kelikin muuttuu. Ja nyt on sitten ohitusvuorossa Markus Palttala, joka kuittaa myöskin Pasi Lähteenmäen. Hetken aikaa hallussa ollut kärkipaikka on nyt vaihtunut sitten jo 4. tilaan ja taka-alalla taistelut jatkuvat. Uunituore Fiatin Coupé Rauli kärjen ajamana ajautuu renkaisiin ja näin on kärjen kisa ohi. Ja sitten tulee kilpailun ratkaisu. Toni R. Ruokonen siirtyy viimeisellä kierroksella Olli Haapalaisen ohitse ja ajaa kauden ensimmäisen osakilpailun voittajaksi. Olli Haapalainen kakkonen ja siis täysille SM-pisteille, kun Ruokonen ei saa Suomen mestaruuspisteitä. Mikael Westmanilla, Toni Tapio Vuorisella ja Jari Prevostilla hurja kilpailu. Toni Tapio Vuorinen hakee 6. paikkaa ja se onnistuu. Vuorinen nousee 6. ja kaikessa tohinassa pääsee Prevost 7. ja Westman on lopulta 8.